Niin. Joo. Vähän viisimmistä, mutta me ollaan tosi varovaisia. Menkää sinne taakse. Siellä on kaiteet. Siitä. Joo, ei missään nimessä. Noniin, sit lähti liikkumaan. No niin. Tämähän on rauhallinen. Oh. So this is a video of an elevator from 1978. So it's my first elevator surfing video. Right. And just come to this. Ja täällä on valotkin päällä kaikkialla. Onko tää muuten tää huolto nyt sitten siinä, että se on ihan käyttökelpoisessa kunnossa? On joo. Ai jaa. Siis mä en tullut huolta, mutta tuli vaan vaihtaa nuo rullat. Just. Katto tulee kohta vastaan ja... No niin. Siinä kuuluu se tavarahissi. Joo. Pitäis mä alaspäin? Joo. Joo. Okei. Tässä on sit... Tämähän on tavallaan hissit se. Nyt lähestyy. Okei, just. Näistä peleistähän se lukee, missä se kulkee näistä. Joo, just. Olen nähnyt niitä joskus kuitenkin siinä ulkopuolelta. Sitten. Kokonainen. No niin. Ei muuta kuin